No niin. Tervetuloa katsomaan SM46305. Viitonen on nyt täällä historiallisesti aloittanut Karjaan junaliikenteen, jos siis puhutaan nyt tästä tapauksessa matkustajista, josta niin kuin matkustajaliikenteestä. Täällä on vielä HSL:n tää lippulaite, mutta HSL ei täällä toimi. Pyörätelineille paikkaa ja tää on Arlan maitojuna. Jaha, täälläkin on näköjään, mä en tiedä, näissä on näköjään nyt tällaiset nahkasisustukset menty laittamaan näihin. Näissä oli kyllä aikanaan kangaspenkit ja muutenhan tää on ihan tavallinen SM4, mutta tää on niinku täällä tekemässä nyt historiaa, kun Karjaan liikenne on alkanut. Ja niinku Helsingin tapaanhan on aina niitä useita lähijunia, mistä 3 kappaletta voi helposti olla yhdistettynä, niin tässä on vaan yksi. Ja niin kuin vanhankin tapaan oli vaan yksi DM12 riitti. Ja ei lipun myyntiä. Astutaan tästä. Tästä näin. Toiselle puolelle niin ihan tavallisesta junasta SM4 on kyse. Ja WC tuosta piti painaa. Nyt se on lukossa. Ei tää sen kummempi oo, että siihen se sitten vetää ja hanatkin toimii ja nyt ei oo enää pakkasetkaan niin kovaa, niin vedet virtaa hyvin. Pua on siellä ja tossa ja näin.